No hyvää huomenta. Tarvinneko näissä aina toivottaa huomenta tai päivää, kun ihmisethän kahtoo milloin kahtovat näitä. Mä huomenta nyt kuitenkin, kun aamu sattuu mulla olemaan. Lauantai aamu ja kello on kuuden kantturoilla se on. Eihän osaa muuta kuin ikänsä heränä viikolla ajalta, niin näkyy se viikonloppuna ajava ylös. Joo, talliin tulin tähän, tarvitsin jotain puuhastele. Aina ihana Temu. Siltä tuossa romua jotain tuli, muutama euro romppeita. Katsotaanpa huvikseen mitä kaikkea ihanuutta sitä löytyy. Tuommoisia, no poraan teriähän nämä oikeastaan. Timanttiteri. Noin päin. Timanttiteri, ne saa kiveksi opetella reikiä porroon. Tai kivi. Miellum. Niillä rumputtaa nuo mööpelit. Tässä niitäkin tuossa katsotaan. Sitten tuommoisia. Nuo oli jotain, mitähän ne on. 3 euron kieppelä sarja. Että ei siinä hintoa kyllä paljon. Sitten otin tämmösiä kokkeiksi, tämmösiä pieniä laikkoja. Nämä pitäisi olla timanttihiomalaikkoi. Oliko 4 euroa kappale vai mitä? Ruvetaanpas kahtomaan mitä minä näillä menisin keksiä. Pieniähän nämä on. Nämä on 4 tuumasia. Ei 6 tuumasia ei ollut tarjolla. Temulla. On niitä jossain muualla. Mutta voit näillä harjoitella ensi alkuun. Leikkimistä näillä. Tuo oli 240 ja on siinä 80 ja toinen 20 ja no 600. Mutta ei ole kalliita kokeiluja nämä kyllä. Joo, ruvetaanpas tuossa vähän puuhastelemaan. Pultti olisi tuossa 16 millin pultti. Vai puntti. Metsämoni sanoo noita puntti. Voitaisko tuosta pätkä pois? Onko mulla rälläkkä? Safety gogglesit pian. Hanskatti kun ois. Tarviiko sitä nyt hanskoja? Oishan no hyvä. Safety gogglesit. Nyt tullaan varovan kovaa ääni. Tääkkee korvistakin. Editoija ääntä pienemmälle, jos siltä tuntuu.
Like a Bosch. Like a Bosch. Safety gogglesit. Ottahan sen. Huurtumattomat lasit mukaan oli, mutta kyllä ne vaan huurteisia otetaan sitten. Joo, tämmönen idea mulla on tässä. Tämmönen idea. Äijän nihkeesti nuo puntit männä. Annapa kiinni tuo. Tehdään tämmönen kokeilu. Olisiko tuo hyvä? Vai tuo? Kokeillaan tuolla isommalla laikalla. Pannaanko nylokki mutter tuo? Nylokki. Nylokki. Mukavaa tämmöstä puuhasta. Ois pienempi rikka ehkä tuohon. No, pannaan nyt tämä isompi eka. Kokkeilla. Suopa sitä kokkeilla. Semmoinen. Laikka. Sitten tuo oratuo. Laikka. Tämmönen ajatus heräsi minuun. Joo, eli siinäpä olisi timanttilaikka. Tuo pitää vaihtua pienempi rikka kyllä tuohon. Mutta ajatus on tämä. Pistäis mä jonkun kiveksellä, pikkukiveksellä tuossa. Ja tässä voisi muotohurruutelle ajaa kiveä. Saisi olla se isompi, 6-tuumainen. Mutta kun ei ollut niitä, minä jostain muualta kahtelen semmoisen. 16 millin pultti, reikä oli just 16 millinen tuossa ja tämähän nyt toimii niinku, mitäs ne on nimeltä, ne vekoottimet, millä ne hankkoo niitä laptopia, kun mitä ne. Tähän meillä on kierroksia koneessa. Mites meillä onka. Oho, mikki, tartu mikki. No se. Tuo on D-ssä ja ykkösessä. 2220 tosiaan. Taisi varmaan puotto pikkusen tuli D2.
1580, olisiko se hyvä? Näinpäs puhutaan kierroksessa. Mitenkäs tämä pelaa tämä kierroksen lasku? Eikö nuo noin. Mene siellä siitä. Tuon sormi väliin. Tuommoinen. Minkälainen kittyrä se? Tuo. D2. Nyt ollaan D2. Piti olla D. Miten tämä? Niin D on tuolla. Kakkonen on tuo. Pannaanpas jo virta vie. Virta tuo. Virta vie. Virta tuo. Missäs johto on? Missäs johto on? Johtosarja. Tuolla on johto. Laittääkö tämä laikka silmä mun? Näpäs lasit vielä. Se hämpyy. Tähänhän pitäisi sitten joku watering system kanssa kehittää. Jos tuota poikkeen. Watering system. Tämä roid kukaan. Watering system. Tuolta kiristettä. Noin. Tapas tuohon vai. Siihen pitää rakentaa rakennetta jonkunlainen letkua jotta. Joku pikkuinen vesastia ja vaikka hanaa joku tuonne ja sitten se tiputtelisi tuohon vettä. Ihan tipuuttomatta. Sitten joku tämmönen astia tässä, niin sehän pysyy kyllä vesi tuolla sisäpuolella se. Mutta ota nyt vettä tuohon, niin suahan koekionta tehdä. Minäpä haen vettä. Nyt saattaa iän jo hävitä, kun minä lähden tänne ulos asti seikkaille. Tämä on pikku pakkana. Pari astetta. Tai se haettaa. Kyllä täällä jo niinku linnut laalella. Kevät toi muurarin. Vai duunarin. Runkarin. YouTubea on liikkoa kahtonut tämmösiä ideoita on suonassa. Semmosen niin on nähnyt, että joku pyöritti perkele kun lähes. Pyöritti sitä tuossa niinku se veessä lillu tuo, mutta en nyt saa tämmönen ekosotku silloin.
Täpä kierriä hihat, niin minä pyörit tuolla ympyrötä tuo. Joo, pitää siihen mä jo keksiä joku tuo kastelujärjestelmä. Pitäis nämä laitteet vähän tuonne keskemmälle lattiota laittaa, niin ei ois niin. Mä kärsisikö tätä pyöritteet tuolla? Ruppaako se kuinka syytämään vettä, jos täällähän on muuten käteen. Ruppaako se vettä syytämään, jos mä pantumaan tänne? Ruppaihan se vähän myklyttää. Joo, tähän kastelujärjestelmäni tullaan hyvä. Joo. Siihen vettä tipoittaa valumaan, niin onpa hyvä sipsutella sillä menee. Täpä tuohon pikkusen lisää vettä. Kokeilla uittosta ja tulla. Uittosta ja tulla veessä, niin ennen kuin saan sen kehiteltyä siihen tiputtelujärjestelmään. No mikäs laikka meillä tuossa nyt oikein olikaan? Taisi olla, oliko se 240? Niin tehdään tuohon toiseen pulluttiin Ruppaako tämä kuinka syytämään vettä tässä, jos on tässä? Tämmöstä tollopelot touhua. Oho, vettä rupais lentämään. Pitäis olla korkeampi tuo aamu. Entäs nyt? Pitäis olla korkeampi tuo allas. No, idea nyt on kuitenkin meillä aika lailla seleä. Tällähän on hyvä tasoitella pintoja nyt. Sipakasti tullut. Samaa muotoahan tällä pystyy nyt aika lailla hyvin ajamaan nää. Vettä tähän pitäisi suoha. Tiputtamaan. Särkkyy tuo laikka, jos siihen vettä laittaa. Joo, eikä siinä vesi lennä minnekään kun pitää sen tuossa laajan yläpuolella, niin ihan nätisti kyllä pysyy vesi tuolla missä pitääkin.
Joo. Kokeiluhan on aika lailla onnistunut. Kyllä se niinku pintoa tasaisesti on aika äkkiä. Ja tuohon otto se 80 ihan niinku karkea hionta. Ja sitten tulla vähän hienommalle. Vähän kastelujärjestelmää siihen ja se on kyllä ok sitten. Pikkusen isompi vasu tuohon jo. Vaatii, pitää vaikka hommata tuo. Ja märkänä hiio, niin sitä ei kyllä pölyjä lähde yhtään. Joo, no pitää sitä sitten kokeilla tuossa, kun tuo siihen se vesisysteemi rakennettu. Joo, eli tämmönen lauantai-aamu. Kokkeilunurkkas, puuhanurkkas oli tämä. Vitun 4-tuumainen tuo laikka. Saisi olla 6-tuumainen melkein. Ja oikeastaan tuossa se on parempi ja turvallisempi tehdä. Se vesi ei pääse minnekään sähköossiin. Niinkään mitä jos minä ruppasin tähän laittamaan sitä. Tässä on vähän vuorana se tuonne päässä. Tällähän olisi hyvä, kun tämän saisi suojattua, niin ihan tästä koneen perkele ylös alas ja tuohon laikka. Saihan siihen jonkun rakennettua. Olkoon tämä nyt tässä käytössä. Mullahan tiellä on tämä mihin se on tarraläpykötä laittaa. Niin tehdään tällä se muotohiominen ja karkea hiominen tällä. Tähän sitten niitä hioman läpyköitä laitellaan ja laittamassa tuolta yksi. Ei kaikki muista eikä ole nähnyt. Eli tähän sitten näitä kai ne jotain timanttilaikkoja nämäkin on olevina. Tuon kastelu kyllä onnistuu, kun tuo uittaa märäksi aina ja sitten kiveä dippailu veessä, niin se kyllä onnistuu sillä lailla. Ja tässä veessä kyllä pysyy se, mitä roiskaa, niin se roiskaa tuonne ja sitten vallaa tuosta kolosta sitten astia alle. Niin siinä ei tule mitään ongelmia. Nämä ei kanssa maksa paljon mitään tuolla Chinassa. Siellä on seinä ruuvia ajoin ovat siihen. Nämä pitää minun tänne ehkä kanssa katsella poikki. Joo, mutta tosiaan semmonen testailuhomma oli se. Kyllähän tuo taittaa pelata. Eli halavalla koitetaan tässä pärjätä. Ei isoja investointeja tonnien koneisiin. Onhan niitä hienoja koneita ja vehkeitä maailmalla ja Suomessa, mutta ei euroilla. Tuohonkaan nyt ei mennyt. 2 pulttia ja mutterit, oliko 4 euron kantturoilla taisi olla. Sitten nuo laikat, oliko ne 4 euroa kappale. Ja mitäs muuta siihen tuli? No porakone oli valmiina. Ei siihen monta euroa tuossa rahaa mennä. Ja voisikaan ne huonommin niin rahansa käyttää. Tai aikansa. Joo, eipä siinä. Mä lähden kahvia vielä tuossa keittelemään. Sitten kehittelin tuohon joku kastelujärjestelmä. Mulla
Taitaa tulla PV vanha bensahana olla. Siitähän minä saan hanaan siihen ja joku astia ja letkuja. Taitaisi joku vesiastiakin tulla olla. Semmonen hanalla oleva juomavesiastia. Niin senhän sitä kun nostaa tuohon johon niin. Nippusittelee vähän letkua tuohon koneeseen kiinni ja siitä tiputtelee. Ja pitää tuo pienempi rikka ehkä laittaa tuohon, se on pikkusen enemmän tuota hiomatilla. Joo, tämmöstä. Näinpä siinä. Palaa tähän asiaan. Aiku hää.